Chrysotech perustettiin vuonna 2005. Me kemiallisesti prosessoidaan jätteitä. Oli kyllä todella hankala löytää sellaisia tahoja, jotka olisivat olleet kiinnostuneita sijoittamaan tai rahoittamaan yritystä, joka päätti lähteä käsittelemään jätteitä ja väitti jopa, että näissä jätteissä on jotain arvokasta. Normaalisti kaikissa kemian prosessissa syntyy epätoivottuja tuotteita, ne mitkä itse kutsuu sivutuotteiksi tai sivuvirroiksi. Ja meidän yrityksen ideana on käsitellä näitä kemiallisesti ja muuttaa ne sellaisiksi tuotteiksi, joita voidaan myydä ja käyttää uudelleen. Jo tällä hetkellä me ihmiset käytämme paljon enemmän resursseja, mihin tämä maapallolla on oikeasti varaa. Ja ainoa tapa, millä me pystytään turvaamaan se jatkossa, että meillä on tämä elintaso, on se, että me panostetaan kierrätykseen. Meillä on aika laaja osaaminen eri alueilta. Meillä ei ole vain organista kemian osaamista tai epäorganisen kemian osaamista. Me hallitaan vähän uuttoja, liuotuksia, saostuksia, joninvaihtoja. Ja näistä kaikista paloista me kootaan semmoinen prosessi, jota me myöskin tiedetään, että me voidaan ajaa teollisesti. Me saadaan esimerkiksi yhdestä raaka-aineesta voidaan saada 4 tai 5 erilaista tuotetta, joita pystytään myymään. Jo ihan alkuvaiheessa vuonna 2007 Finnvera päätti lähteä mukaan sekä sijoittamaan osakepääomaa ja lainottamaan niin, että me pystyttiin rakentamaan ensimmäinen laitos Kokkola. Finnvera on ollut kyllä hyvin pitkäjänteinen tässä rahoituksessa ja pystynyt auttamaan meitä näiden kaikkien vuosien aikana. Myöskin silloin, kun yrityksellä on ollut hankaluuksia tai me ollaan jouduttu siirtämään tuotantoa niin kuin esimerkiksi tänne Harjavaltaan. Tai nyt kun meillä on tämä iso vaihe meneillään, että siirrytään tämmöiseen isompaan teolliseen toimintaan, niin Finnvera on tullut mukaan rahoittamaan sitäkin. Meidän onneksi Finnvera lähti mukaan ja on myöskin pysynyt yrityksessä koko tämän ajan. Et ilman Finnveran toimintaa tässä, niin epäilen itse suuresti, että meidän yritystä olisi olemassa.